No niin, ja sitten rokki. Tässä on rockia, AOR, hard rockia ja proge metallia ja rockia. Aloitetaan nyt kuitenkin tällä Trishula We All Wall Down -levyllä. Ja pitkän odotuksen jälkeen lahjakas kitaristi Neil Franz Fraser Exten ja Rake of Angels. Niin kolmas albumi on tämä erittäin upealta bändistään Trishula ja palkitsee sitten semmoisen melko upealla albumilla We Are Downilla. Jo yhtyeen kokoonpano on säilynyt edellisestä samana, eli vokalisti Jason Morgan, kosketinsoittaja Rick Benton, bassokitaristi Dan Clark ja rumpali Neil Ogden. Heidän välillä on kvintetti, on toiminut täydellisesti edelliselläkin levyllä. Jos olet seurannut, minä en ole seurannut bändiä, niin edellisiä levyjä, mutta melodic hard rockia muodostaa semmoista simppeliä melodista hard rockia, melodillista. Sen verran voi sanoa, että yksi juttu, mikä niin kuin on, mikä niin kuin ihan selvästi kuulosti aika monessakin biisissä, niin puhutaan semmoisesta, kun soittimen lisää niin kuin mausta, niin kuin lehmän kello kilistyisi. Se nyt on varmaan ollut aikoinaan näillä muutamilla 70-luvun bändeillä, mutta sitä kuuluu ihan selvästi tästä. Ääni on niinku semmoinen kirkas, vähän raspinen, vaikea sitä sanoa, että muistuttaako se mitään, mutta todella hyvin se laulaa ja sen vetää. Chris Bentonin koskettimet tuovat kaunista syvyyttä tietenkin ja semmoisen prosessin sen aina lisäämällä musiikkia. Eli kosketinsoittimet toimii ja sitten nämä herrat, niin kuin herra Clarkin ja Odenin rytmiosastaan, että soittavat simppelisti ja helvetin hyvin, puhtaasti. Ja suosikkokappaleeni, kappaleita voisi olla niin kuin Why Should I Apologize, jossa on kauniit harmoniset laulut. Tulee mieleen klassinen Electric Light Orchestra, joka ei ole todellakaan huono asia. Ja kappaleessa on todellinen groove ja siinä on semmoinen kuoro mukana myös, joka puolestaan on sitten taas niin Rick Pentonin koskettimet ovat ehdoton ilo tälle biisille. Ja sitten Count in the Mind tuo mieleen Nuffin mahtavimmillaan. Se on hidas, voimakas kappale ja jälleen aivan valtava kertosäkeellä häikäisevällä soololla Neil Fraseriltä. Se on dramaattinen, mutta loistava kappale. Yksi yllätys on Nice and Dirty, joka muistuttaa vastustamattisesti tätä Let the Games Begin elokuvasta. Jo, ehkä se on edes suuri Glide Holly, josta niin kuin Jason Morganin niin kuin muistuttaa. Two Umbrellas tuo jälleen mieleen, no Enuf Nuffin, ja että Elektra Orkesterin. Se on kauniisti hillitty kappale, lähes kokonaan koskettimisoitimella soitettu. Mehukkaat lauluharmoniat, siinä on välitön semmoinen harmoninen tunne. I Doesn't Matter on toinen tyylikäs kappale, jossa on upea intohimoinen laulu, upea herkkä kitarasoolo, unenomainen laulu toisessa paikassa toiseen aikaan. Tämä on varmaan semmoinen hittibiisi. Ja sitten sanallisesti, niin tämä seuraava on I Don't Matter, niin miten sitä mä nyt sanoisin?
Siis nyt on tämä Don't Walk Away, niin tästä voisi sanoa, niin kuin, mikä nyt heti tästä tuli mieleen, tästä Don't Walk Awaysta, niin hyvin kirjoitetut sanat, mutta varmasti myös vauhdikas biisi, semmoinen kitarallinen, koskettimet on upeat ja lauluharmonia yksinkertaisesti on todella upea. Ja ei, kun tämä 12 kappaleen albumi on erittäin kaunis ja hyvin sovitettu ja tunnelmallinen. Ja nousen, tai niin kuin sanotaan, että tämä We All Wall Down on niin kuin tämän vuoden tämmöisestä AOR-bändestä niin aika kovan luokan levy. Suosittelen kuuntelemaan, ette tule katumaan hetkeäkään. Tämä nyt nousi se AOR:ssa niin 4/5. Näin. Eli Trish Hula ja We All Down, We All Wall Down, 4/5.